TPS:llä oli tänään ottelu omissa käsissä, mutta tuttu tarina tältä kaudelta, kaveri vei pisteet, kommentit ottelusta. No näköjään maalintaus on probleemi, että pitää vaan saada enemmän maaleja tehtyä kuin vastustaja. Olet pelannut nyt jo muutama ottelun Laakson ja Kulmalan kanssa. Teidän peli on tuntunut toimivan ottelusta ottelun tosi hyvin. Niin miltä meno on maistunut? No joo, hyvin me pelataan yhteen ja hyökkäyspäässä toimii tosi hyvin ja Tapsa hoitaa puolustuspää erittäin mallikkaasti. Siinä on ihan hyvä pelata, tosi hyvä pelata. Isäsi Ismo oli seuraamassa ottelua. Antoiko hän jotain tiettyjä ohjeita kalpaotteluun? Ei se mitään ihmeellistä antanut. Pitää tehdä parhaansa. Lauantaina vastassa HPK Hämeenlinnassa. Miten saadaan pisteet sieltä vietyä kotiin? No, maaleja pitää ainakin saada enemmän tehtyä kuin tänään. Et yhden maalilla on vaikea voittaa. Niin, maaleja pitää tehdä enemmän. Muuten meillä oli ihan hyvä peli tänään.